päivää pulukassa, pilikki päivää pulukassa. Nyt lähdetään syömään. Pitäähän sitä käydä tuossa vähän kebabia syömässä. Vähän kebabia, vähän palasta ottaa rinnan alle, että jaksaa tuossa. Mikäs sen parempi kuin käydä kebabilla tuossa ja näin. Kiuru vielä käymään tässä, mikäs tämä on. No en minä tiedä mikä tämä on. Tämmönen vaikka kiuru. Tuomon. Pizza kebab hampurilainen. Mitkä? Pizza kebab hampurilainen ranskalainen salatit. Tuomisessa paikassa pitää käydä syömässä. No se sulla, mutta tässä on hyvät kebabit. Plue sae. Pizza kebab. Siellähän minä käyn syömässä ja eipä tässä tämän kummasempia hyvin tosiaan. Joku kyseli, että mitenkä se Opeli kestää tommosen reisun, kun käy tuolla. Kurjalla se kun kävi, niin hoi voi kuule. Sehän oli kullin luikka, sen 850 kilometriä, niin ei mitään ongelmia. Eikä se nyt Opeli hajio semmosesta reisusta. Sen kun painellaan, vaan sen takia minä ostin tämän auton dieseli. Vekstra, että minä pystyn sillä ajelemaan pitkiä matkoja. Ei sitä joka autolla ajetakaan, mutta Opelilla sitä vaan ajettu. Tämä on kylmä fakta. Onko siinä paskoa tuossa linssissä? No en minä tiedä, on syö. Mutta minäpä lähden nyt syömään. Ei muuta kuin näkeviin.